It sucks. You the best and the worst I had. But if you there when I wake up, then it's not so bad. My tea's gone cold, I'm wondering why. But I love it at all. The morning rain clouds up my window, and I can't see it all. And even if I could, it'll all be great. Put your picture on my wall. It reminds me that it's not so bad. It's not so bad. My tea's gone cold, I'm wondering why. But I don't bet at all. Morning rain clouds up my window, And I can't see it all. And even if I could, it'll all be great. Put your picture on my wall. It reminds me that it's not so bad. It's not so bad. Energy. Marja Virtanen. No, se on Uhka, terve. Siis mistä sä soitat? Niin täällä on Uhka. Sori, mä en nyt osta mitään. No, mutta ei sun tarviikaan, koska mä ostin jo. Nyt en ihan ymmärrä. Niin, sun luottokorttitiedoilla. Kesälomareissun ja vähän pientä kivaa itselle. Siis mitä? Älä päästä tietoturvauhkaa lähelle. Hanki Elisa-turvapaketti ja turvaa digitaalinen elämäsi. elisa.fi/turvapaketti. Koirille, joilla on aikaa vain yhteen madotuskertaan. Ronbits, lihanmakuinen tabletti. Pienille ja isoille koirille. Ronbits-tabletit koirien pyörö- ja heisimatojen häätöön. Ei saa käyttää tiineyden 2 ensimmäisen kolmanneksen aikana. Markkinoija Orion Pharma eläinlääkkeet. Lue pakkausseloste ennen käyttöä. Apteekista ilman reseptiä. Ronbits. Mä en ole ennen matkustanutkaan ruumisauton kyydissä. Kannattaa matkustaa edessä. Kuolemanvakava komedia ruumisautobisneksen halvimmista kuskeista. Mikä on? Mulla ei ole aivoja! Onko sulla pukua? Toisella ei ole aivoja ja toiselta puuttuu sydän. Palkitun Teemunikin uutuuselokuva Peluri. Kuolema on elävien ongelma. Elokuvateattereissa 22. syyskuuta. On monia tapoja jättää jälkensä. Arkkitehti rakentaa, muusikko säveltää, runoilija kirjoittaa, jotta jotain jäisi maailmalle, kun oma kynttilä palaa. Loppuun asti joku ajatteli minua. Tulevaisuuttani pidettiin tärkeänä. Saan elää elämän täynnä mahdollisuuksia. Testamenttilahjoituksesi voi muuttaa lapsen elämän. Tulevaisuus ei tapahdu, se rakennetaan. unicef.fi/testamentti. Mitä jos hetkeksi unohdettaisiin sähkömoottorin surina? Odotettu Latella palaa uusin jaksoin. Tarkoitus tehdä jostain vehkeistä ralliauto. Me rakennetaan Suomen kovin kilpa-autotaulu. Kaasua. Latella 2023. Keskiviikkoisin 8 TV5. K-Marketissa on mistä valita edullisesti. Viikon hevi kevyeen hintaan. Pirkka suomalainen jääsalaatti 69 senttiä pussi. Tervetuloa K-Markettiin, oman kylän kauppaan. Kokoa juuri sinulle sopiva ostoskori K-Ruoka-verkkokaupassa. Tilaa ostokset kotiovelle tai nouda valmiina K-kaupalta. K-Ruoka-verkkokauppa. What up? Miten se keskiviikko liukuu eteenpäin? Aika kivasti ainakin täällä Energyllä kiva KT-mestolle. Serre täällä. Alok Evo Max, tää on upea biisi. Car Keys. Sere Siltala. Yeah, pull up in the rinse in my